Niin, Jumalan armoja rauhaa jokaiselle ja terveisiä kaikille Forssasta oikein paljon. Mä en tiedä, mahdatteko te kuulua siihen isoon osaan väestöstä, joka aina sanoo, jos tulee Forssasta puhetta, että joo, oon mä siitä ohi ajanut. En tiedä, rohkeneeko joku ihan tunnustaa, että joskus käynyt Forssassa? On aika monet, hyvä. Mutta varmaan aika monet on myöskin ohi ajanutkin. Se on sinne sopivasti kulkureittien varrella, eikä nyt ehkä aina välttämättä niin ehkä ihan hirveästi tarjoa sellaista, mitä jo muualtakin löytyisi. Mutta että mahtavaa, että on sielläkin moni kuitenkin käynyt jossain vaiheessa. Ja ihan kiva, että Eeron kanssa tällainen vierailupuoli ja toisiin järjesty, niitä ollaan ainakin meillä yritetty jonkun verran harrastaa ja varmaan myöskin täällä päin myös näiden lähiseurakuntien kanssa, että on se aina kuitenkin monella tavalla vaihtelua seurakuntalaisille ja siinä mielessä aina antaa vähän näkökulmaa, että mitä muualla päin tapahtuu. Ja kiva olla täällä, kiva, että oli tämmöinen ryhmä täällä, ihan oikeasti mahtava juttu. Se ei ole aina kuitenkaan itsestäänselvyyttä, kun ajatellaan tämän ikäistä nuorta porukkaa, että he sitten sunnuntai-aamuisena heräävät tällaiseen aikaan, että tulevat sitten laulamaan ja olemaan sitten johtamassa porukkaa ylistykseen. Ihan mahtava juttu oikein, tosi paljon kiitoksia ja siitä kannattaa olla ihan oikeasti hyvässä mielessä ylpeä ja kiitollinen, että heillä on tämän kaltaista valintaa, mitä ovat tällekin päivälle tehneet. Jes, koska valinnoista on monessa kohtaan kysymys, niin kuin toi vähän toi Raamatun kohtakin, että minkä takia niitä valintoja tehdään, mitä oli tuossa mielessä lukea meille tänä aamuna, mutta vähän nopeasti yhtä laulua siterata, mitä tuossa äsken laulettiin, päättänyt olen seurata Herraa. Se on tämmöinen aika mukavan kuulonen laulu monella tavalla ja semmoinen aika tarttuva ja iskevä oloinen. En tiedä, kuinka moni on kuullut tarinaa laulun taustalta jossain kohtaa. Jotkut ehkä on saattanut kuulla muutamat tietää. Se on aika traaginen loppujen lopuksi. Sillä nyt lyhyesti ulkomuistista, en ollut sen enempää varautunut, mutta tuli vaan tuosta laulua kuunnellessa mieleen, koska se liittyy ehkä vähän tuohon Raamatun kohtaankin, mikä on ajatuksena lukea. Niin tarina kertoo, että laulun taustat on tuolla Intiassa 1800-luvun puolivälissä. Siellä oli evankeliumityötä tehty ja lähetystyön tekijätkin oli käynyt kylällä kertomassa Jeesuksesta. Erässä perheessä oltiin tultu uskoon, mutta sitten kaikki ei oikein tykännyt siitä. He oli hyvin tämmöisiä äärihinduja, monetkin ihmiset, ja siellä tultiin sitten vaatimaan, että tältä perheen isältä, että sun pitää luopua tuosta uskostasi Jeesukseen. Sä et saa tehdä tollain. Hän annettiin aikaa miettiä vähän aikaa, oliko viikko muistaakseni, oliko siinä tarinassa, että viikon päästä palataan ja kuunnellaan sitten sun päätöksesi. No mies oli sitten päättänyt seurata Herraa, sieltä on nämä laulun sanat alun perin ikään kuin tarinan mukaan lähteneet, päättänyt olen seurata Herraa. Johti siihen, että tämän miehen kaksi lasta tapettiin siinä hänen silmiensä edessä. Mies edelleenkin päätti seurata Herraa, oli ikään kuin vastasi näillä laulun sanoilla näille paikallisille kyläläisille, jotka tulivat vaatimaan häneltä, että pitää luopua Jeesuksesta. Loppujen lopuksi johti siihen, että miehen suuri päättäväisyys, halu seurata Jeesusta, kokemus siitä, että sillä on jotakin suurempaa kuin tämän elämän asiat, oli johtanut myöskin siihen, että monet tuon kylän päälliköistä, kyläläistä muistakin halusivat alkaa seurata Jeesusta. Päättänyt olen seurata Herraa. Jotakin paljon suurempaa on meillä, mikä liittyy Jeesuksen seuraamiseen. Luetaan sieltä tuolta Kolossalaiskirjeen alusta muutamia jakeita ekasta luvusta Kolossalaiskirjettä. Sieltä Kolossalaiskirjeen ensimmäinen luku ja 3. jakeesta eteenpäin. Me kiitämme aina Jumalaa, Herramme Jeesuksen Kristuksen Isää, kun rukoilemme teidän puolestanne. Olemmehan saaneet kuulla teidän uskostanne Kristukseen Jeesukseen ja rakkaudesta, joka teillä on kaikkia pyhiä kohtaan, sen toivon perusteella, joka on talletettuna teille taivaissa.
Tästä toivosta te olette kuulleet jo aiemmin siinä totuuden sanassa evankeliumissa, joka tuli teidän luoksenne. Samoin kuin koko maailmassa, se on teidänkin keskuudessanne kantanut hedelmää ja kasvanut siitä päivästä lähtien, jona sen kuulitte ja opitte tuntemaan Jumalan armon totuudessa. Sellaisena te sen opitte Epafralta, rakkaalta työtoveriltamme, joka on uskollinen Kristuksen palvelija teidän hyväksenne. Hän on myös kertonut meille teidän rakkaudestanne hengessä. Sen tähden emme mekään siitä päivästä lähtien, jolloin saimme tästä kuulla, ole lakanneet rukoilemasta teidän puolestanne ja anomasta, että tulisitte täyteen hänen tahtonsa tuntemista kaikessa hengellisessä viisaudessa ja ymmärryksessä. Rukoilemme, että vaeltaisitte Herran arvon mukaisesti hänelle kaikessa mieliksi, ja että kantaisitte hedelmää kaikissa hyvissä teoissa ja kasvaisitte Jumalan tuntemisessa. Vahvistakoon hän teitä kirkkautensa väkevyyden mukaisesti kaikella voimalla ja olemaan kaikessa kestäviä ja pitkämielisiä. Iloiten te silloin kiitätte Isää, joka on tehnyt teidät kelvollisiksi saamaan osuuden siitä perinnöstä, joka pyhillä on valkeudessa. Ja ennen kaikkea ne jakeen alkuosat siitä vähän jatketaan, tai nämä alkujakeet siitä jatketaan vähän eteenkin päin. Mutta ajatus siellä, että Paavali kiittää siitä uskosta ja rakkaudesta, joka näillä oli, sen toivon perusteella, joka on talletettuna teille taivaissa. Meillä on hieno päämäärä, jota kohden me saadaan kulkea, joka toivottavasti myöskin meidänkin elämäämme vaikuttaa jonkunkinlaista työtä ja toivoa ja uskallusta ja rakkautta ja kaikkia sitä hyvää, mitä Jumala ikinä sitten voikaan vaikuttaa. Ja se on hyvä aina muistaa myöskin, että mitä kohden me olemme kulkemassa, minkä tähden me työtä saamme tehdä. Kun työtähän nyt voidaan tehdä niin monenlaisella erilaisella tavalla ja asenteella. Sellainen vähän jännä kohtaaminen meillä oli aikanaan Keurulla, just tavallaan tästä hyvin erilaisten asenteiden tilanteesta, kun siellä Keurulla, missä aikanaan asuttiin, oli kaupan kassa siellä K-kaupassa. Tämä nyt ei ole mikään tämmöinen kauppapoliittinen kannanotto, mutta se oli K-kaupassa töissä. Ja se oli sen kaltainen kassa, en tiedä onko täällä ketään kassaihmistä paikan päällä, mutta että jos valita sai, niin mieluiten meni sille toiselle kassalle. Hän oli jotenkin aina niin kauhean myrtsioloinen ja näköinen, että se vähän niin kuin tuntuu, että omankin fiilis niin kuin hän laskee 10 pykälää, jos menee siitä kassasta. No sitten eräänä päivänä niin sitten ovikello meille soi plim plom ja kun menee avaamaan, niin sitten siellä aika nopeasti veikkaa, tässä on muuten 2 Jehovan todistajaa. Ja eikö siinä vaan ollut toinen, tämä rouva sitten, joka oli siellä K-kaupan kassalla niin kauhean niin kuin myrtsinä. Ja sitten oli jotenkin sellainen niin tekomairian oloisena sitä heidän vartiotornilehtiänsä siinä tarjoamassa. Ja jotenkin se kontrasti tavallaan siihen, miten tämän henken oli nähnyt 10 kertoja siellä kaupan kassalla suhteessa tähän tilanteeseen, niin ei ollut kauhean uskottava se tilanne eikä kohtaaminen. Voitte hyvin kuvitella, tuli vähän semmoinen melkein itselle taas vaivautunut tilanne, että miten sitä nyt hymyillään. En tiedä, miten hänelle sitten siellä kaupan kassalla mahtoi olla aina niin tympiän oloinen ilme. Mutta että kyllä se vaikuttaa, en tiedä kokiiko hän työnsä tyhmänä tai tylsänä tai jotakin, mutta että kyllä se vaan vaikuttaa, että miksi me tehdään jotakin, mitä varten me jotakin tehdään. Onko jonkun asian tekeminen ihan pelkkää pakkopullaa meillä, onko se joku suuri velvollisuus meille, onko joku ehkä jollain tavalla jopa niin kuin pakottanut meidät tekemään jotain. Joskus voi olla toki, että hengellisessäkin työssä totta kai tulee niitä tilanteita, että työn tekeminen on työn tekemistä. Se on joskus raskasta, se on vaivalloista, mutta kaiken sen keskellä ei koskaan unohdeta, että mitä varten me ollaan kaikkea sitä hengellistäkin työtä tekemässä. Mitä varten tuolla arjen keskelläkin saadaan olla Jeesuksen seuraajia. Ja siihen liittyy ihan tällainen kysymys, että milloin olet viimeksi ajatellut taivasta?
se ei ehkä välttämättä aina ihan siinä meidän arkitodellisuudessa kuitenkaan se semmoinen joka päivä ehkä mielessä oleva asia. Ja millä ajatuksella olet ajatellut taivasta? Onko se ollut ehkä joskus jopa sellainenkin ajatus, että voi kunpa pääsisi täältä ajasta pois? Se on meillä valtava lohdutus kyllä toki olemassa, että me saadaan kulkea kohti taivaan kotia, missä kaikki asiat on hyvin. Mutta ehkä siihen jotakin vähän enemmänkin voisi liittyä. Mutta Raamattu kehottaa meitä ajattelemaan noita taivasasioitakin aika lailla vielä aktiivisestikin. Ainoastaan se ei sellaisena tilapäisenä huokauksena aina silloin tällöin joskus, vaan ihan oikeasti semmoitteena elämää muuttavanakin juttuna. Kolossalaiskirja, jos käännetään vähän eteenpäin tuonne 3. luvun alkuun, niin sieltä luetaan pari jaetta 3. luvun alusta. Jos siis teidät on herätetty yhdessä Kristuksen kanssa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä, missä Kristus istuu Jumalan oikealla puolella. Kiinnittäkää mielenne siihen, mikä on ylhäällä, älkää siihen, mikä on maan päällä. Tehän olette kuolleet ja teidän elämänne on Kristuksen kanssa kätkettynä Jumalassa. Kun Kristus teidän elämänne ilmestyy, silloin tekin ilmestytte hänen kanssaan kirkkaudessa. Sitten tulee meille monenlaisia kehotuksia laittaa pois sitä kaikkea pahaa, mikä niin monta kertaa tähän elämään ja aikaan liittyy. Ja Raamatusta aika monenlaista vastaavaa kehotusta meille löytyy, että me todella ajattelisimme, kiinnittäisimme mielemme, tai niin kuin hebrealaiskirje meitä kehottaa, että kiinnittäisimme mielemme Jeesukseen, joka on kestänyt niin monet vaikeudet, että me lannistuisi ja heittäisi pois rohkeuttamme. On monenlaiset kehotukset meille siihen, että me todella kiinnittäisimme mielemme taivasajatuksiin. Ja ihan sellaisiakin kehotuksia meillä löytyy Raamatussa, että mietiskelisimme jopa niitä. Psalmeissa monta kertaakin tulee. Tietenkin ei tämmöisellä itämaisen mietiskelyn ajatuksella, missä pyritään löytämään jumaluutta itsestämme, koska sitä ei sieltä kyllä löydy sieltä oman nutun alta. Vaan pikemminkin niin, että Raamatun sana, kaikki se valtavuus ja hienous, mikä siellä on, niin saisi todella täyttää meidän mielemme niin, että Jeesuksenkin sanat, että sydämen kyllyydestä suu puhuu, niin voisi vaikuttaa meidän elämässämme, että se kaikki hyvä, mitä Jumalan sana vaikuttaa, niin voisi sitten näkyä myöskin ja kuulua meidän puheessamme ja toiminnassamme. Sillä on oikeasti merkitystä, että me ikään kuin annamme näiden taivasasioidenkin täyttää itsemme, niin kuin tuo kolossalaiskirjan alkuosa kuului, sen toivon perusteella, joka on talletettuna teille taivaissa. Että meidän elämämmekä täällä, vaikka se joskus on hyvin arkista, joskus se on hyvin tukalaa, joskus se on hyvin tympeääkin täällä arjen erilaisten vaikeuksia vastoinkäymisten keskellä, mutta meillä pysyisi kirkas näkökulma. Minne me ollaan matkalla? Mitä varten me työtä tehdään? Minkä tähden me muitakin ihmisiä saadaan vielä pyytää mukaan tälle samalle matkalle? Että ei päivät vaan menisi pelkästään vaan sillä arjen jauhamisella, vaan meillä on päämäärä olemassa. Valtavaa on myöskin se, että ei se ole vain ainoastaan meidän joku tällainen oma sukkestiomme, että mä nyt jotenkin ajatuksella ohjaan itseni kulkemaan oikeaan suuntaan, vaikka toki Raamattu meitäkin muistuttaa, että sillä on merkitystä, että me ikään kuin annamme Jumalan sanan ja Jumalan tämmöisen totuuden täyttää meitä. Mutta on mahtavaa, että ehkä vielä ennen kaikkea siinä on kuitenkin kysymys Jumalankin työstä meidän kohdallamme. Paavalihan täällä rukoili kolossalaisten puolesta, että rukoilemme, että vaeltaisitte Herran arvon mukaisesti ja hänelle kaikessa mieliksi, ja että kantaisitte hedelmää kaikissa hyvissä teoissa ja kasvaisitte Jumalan tuntemisessa. Vahvistakoon hän teitä kirkkautensa väkevyyden mukaisesti kaikella voimalla olemaan kaikessa kestäviä ja pitkämielisiä. Iloiten te silloin kiitätte Isää, joka on tehnyt teidät kelvollisiksi saamaan osuuden siitä perinnöstä, joka pyhillä on valkeudessa. Vähän sama ajatus, että siellä on
meillä perintö odottamassa, mutta on myöskin Jumalan työtä. Paavali rukoili kolossalaisten puolesta. Mahtavaa, että Jeesus rukoilee meidänkin puolesta. Me hyvä, että mekin rukoilemme toinen toistemme puolesta niin, että Jumala saisi tosiaan tätä kaikkia meissä vaikuttaa. Ja ehkä noiden laulujenkin myötä, mitä laulettiin, mitä lauletaan ehkä tulevanakin sunnuntaina täällä erilaisia lauluja taas, tai mitä me itse luetaan Raamattua, kuullaan erilaisia todistuksia tai kertomuksia, niin aina mahtavaa, jos ehkä aina silloin tällöin meistä voisi herätä sellainen jano oikein Jumalan puolelta, jotakin enemmän pääsisin vielä Jumalasta ymmärtämään ja kokemaan ja myöskin elämään todeksi. Ja se on ehkä sellainen iso juttu, mitä itse tähänkin tilaisuuteen on rukoillut, että Jumala voisi jonkun sydämelle ehkä sellaistakin janoa herätellä, etsimään jotakin vähän lisää. Ehkä joskus me tyydymme vähän turhankin vähän. Tyydymme siihen arkeen, tyydymme siihen tavalliseen. Ei totta kai sitä tavallista meidän elämässämme on suurin osa, mutta varmasti Jumalalla olisi paljon enemmänkin meille annettavaa kuin mitä me ehkä monta kertaa ymmärrämme tai itsekään uskomme tai ajattelemmekaan. Ja se, että Jumala herättää meitä etsimäänkin joskus, sekin on jo valtavaa Jumalan työtä. Joskus se voi tuntua kyllä meistäkin hyvin taas tylsältä ja vaikealta tavalla, jos herää sellainen jano, alkaa oikein enempikin etsimään Jumalan puoleen. Sellainen tyhjentymisen aika, niin kuin ehkä meillä joskus elämässä on, niin kuin Jumala meitä oikein kutsuu lähemmäksi itseään, niin hän jotenkin haluaa ehkä tyhjentää meitä vähän vähemmän tärkeistä asioista sitten pois. Eikä se aina ole kivaa. Jos joutuu elämässä jostain luopumaan tai vähän ajattelemaan, että no tämä mikä oli jotenkin niin itselle tärkeää tai kivaa, niin ei tämä oikeasti olekaan niin tärkeää. Mutta sekin on valtavaa Jumalan työtä oikeasti, että meissä herää sellainen jano ja kaipaus Jumalan puoleen. Koska se on sitä, että Jumala haluaa vetää meitä lähemmäs itseänsä. Sellainen jano ja kaipaus, joka kohdistaa sitä meidän elämäämme ja ajatustamme Jumalaa kohden. Kohti niitä taivaallisia päämääriä, mistä tuolla kolossalaiskirjeen kohdissakin luettiin. Ja silloin, kun se meidän elämä enempi ja enempi kohdistuu sinne, niin silloin oikeastaan ei ne muut asiat enää tuotakaan sitä tyydytystä ja merkitystä elämää. En tiedä, onko mulla täällä kohtalotovereita joukossa, onko kenelläkään ollut koskaan avaimet hukassa. Mä luulen, että aika monella on varmaan joskus ollut tällainen. Tiedätte sen tunteen, kun pitäisi johkiin lähteä ja sitten, että no nyt mä otan auton avaimet tuosta äkkiä laatikosta, mutta kun ei ne ole täällä. Ja sitten alkaa semmoinen pähkäily. Jätikö mä ne takin taskuun vai jätikö mä ne housujen taskuun vai mihin mä oon ne mahtanut jättää, ja sitten on sitä ihmettelyä, että missä se on, ja sitten alkaa semmoinen älytön, että kun käydään takin taskuja läpi, ja housun taskuja käydään läpi, ja etitään, ja sitten en tiedä, onko teillä joskus tällä ei käynyt, kun itsellekin on käynyt, se on ehkä ollut tavallaan kiva juttu, mutta ei se ole siinä kohtaa tuntunut kivalta, että sitten on löytynyt vaikka 10 seteli sieltä takin taskusta. Onhan se nyt ollut kiva, kun on löytynyt 10 seteli, jota ei muistanut siellä olevansakaan. Mutta ei se auta siinä kohtaa, kun tarvittaisiin niitä auton avaimia. Vaikka se on kiva se 10 setelin löytäminen, mutta et saa vielä autoa käynnistää sillä, kun pitäisi lähteä. Ehkä siinä on jotakin meidän elämäämme, mitä Jumala voisi myöskin tehdä, kun hän sitä janoa synnyttää meissä. Jolloin ne elämän tärkeysasiat menee ehkä vähän uuteen jakoon jossain kohtaa. Asiat, jotka voisivat olla tavallaan kivoja, ne ei kuitenkaan anna sitä sellaista merkitystä enää elämälle, kun Jumala haluaisi vetää meitä lähemmäs itseään. Toki joskus voi olla aikamoista kamppailunkin aikaa, mutta siinäkin on hyvä muistaa, haluan ihan rohkaista, jos joku täällä näiden asioiden kanssa tänä päivänä kamppailee. Se on jo valtavaa Jumalan työtä, että Jumala ikään kuin synnyttää sen janon. Ehkä joskus antaa sellaisen vähän erämaa ajankin siinä mielessä, että hän tyhjentää meitä näistä elämän vähemmän tärkeistä asioista. Joten niissäkin tilanteissa, kun tuntuu siltä, että kamppailee yksin, tekee jotenkin yksin tiliä elämänsä asioista,
niin et sä kuitenkaan ole loppujen lopuksi yksin. Jumala on sinut vienyt siihen tilanteeseen. Jumala on mukana siinä tilanteessa. Jumala vie eteenpäin siitä tilanteesta myös. Mutta on hyvä, että meillä on se meidän elämämme päämäärä selvillä, työmme pohja selvillä ja myöskin ajatus siitä, että Jumalakin meitä siinä kaikessa auttaa. Mutta ei ainoastaan sellaisena jonain kaukaisena, utopistisena päämääränä, vaan myöskin ihan siellä elämän arjen keskellä olevana todellisuutena. Ja niiden elämän arjen tilanteiden keskelle siellä sitä monta kertaa myöskin sitä Jumalan todellisuutta kaivataan. Joskus ehkä niiden tilanteiden keskellä saattaa ne erilaiset taivasajatuksetkin tuntua jotenkin niin kauhean kaukaisilta tai jopa epätodellisiltakin, mutta että siinä on ehkä myöskin sellainen evankeliumin hienous, ihan jo pelkästään sen sanan hienous. Evankeliumi, hyvä sanoma. Totta kai meillähän se yhdistyy Jeesukseen, mutta ihan niin kuin sanana ja ajatuksena meidänkin elämäämme. Se ei ollut alun perin kristillinen sana. Sitä saattoi esimerkiksi Rooman keisarit käyttää sillä ajatuksella, että oli uusi keisari tullut valtaan tai keisari oli menossa jollekin paikkakunnalle. Ja hän sitten ikään kuin julisti evankeliumin, hyvän sanoman itsestään, että minä olen tulossa teidän luoksenne, pääsette tapaamaan minua. Ja voin ehkä jotenkin auttaakin teitä kenties sitten. Mutta sehän on aika valtava ajatus samalla tavalla ihan Jeesukseen ja tähän kristilliseenkin evankeliumiin. Ei niin, että meidän täytyisi jotenkin itsemme roudata jollekin taivaslevelille, että päästäisiin ymmärtämään sitä Jumalaa, vaan että Jumala tuli meidän luoksemme. Jeesus tuli meidän luoksemme. Siinä on ikään kuin se tämmöinen pieni vertauskuva ihan siitä evankeliumin sanasta ja näihinkin ajatuksiin. Jeesus tulee sinne meidän arkielämänkin keskelle. Ja ei ainoastaan semmoitteena suurina hienoina ajatuksina, vaan ihan sinne käytännön asioiden keskelle. Siitä jos me jatketaan kolossalaiskirjettä lukemaan vähän eteenpäin, hypätään siitä pikkainen pätkä ylittäen nyt tuonne luvun loppupuolelle. Paavali siinä vielä puhuu siitä evankeliumin suuruudesta, hienoudesta monella tavalla. Ja sitten sinne jakeeseen 23 oikeastaan lopusta voidaan jatkaa eteenpäin sitä ekaa lukua. Tämä evankeliumi on julistettu koko luomakunnassa taivaan alla, ja sen palvelija minusta, Paavalista, on tullut. Nyt iloitsen, kärsiessäni teidän hyväksenne, ja mitä vielä puuttuu Kristuksen ahdistuksista, sen minä täytän lihassani hänen ruumiinsa hyväksi, joka on seurakunta. Sen palvelija minusta on tullut Jumalan taloudenhoidon mukaisesti, joka on uskottu minulle teitä varten, julistaakseni täydellisesti Jumalan sanan, sen salaisuuden, joka on ollut kätkössä ikuisista ajoista ja polvesta polveen, mutta joka nyt on ilmoitettu hänen pyhilleen. Herra, heille Jumala tahtoi antaa tiedoksi, miten valtava on pakanakansujen keskuudessa tämä salaisuuden kirkkaus, Kristus teissä, kirkkauden toivo. Häntä me julistamme neuvon ja opettaen jokaista ihmistä kaikella viisaudella, asettaaksemme esiin jokaisen ihmisen täydellisenä Kristuksessa. Sitä varten minä näen vaivaa taistellen hänen vaikutuksensa mukaan, joka vaikuttaa minussa voimakkaasti. Siinä oli ihan Paavalin elämä, hänen työnäkyynsä, valmiuteen kärsiä, mutta ennen kaikkea sen ajatuksen, että Kristus teissä ja ehkä me ihan rohjettaisiin ajatella, että Kristus meissä. Eikö se myöskin ihan sisälly siihen samaan kohtaan, että Kristus meissä, kirkkauden toivo. Meille rohkaisuksi elämään ja työntekoon ja voimaksi kaikenlaisten asioiden keskelle. Ihan tuonne arjen keskelle erilaisiin tilanteisiin. Ajatellen Kristus meissä, kirkkauden toivo. Mitä se ehkä meille tuonne arjen keskelle voisi merkitä taas tulevallakin viikolla, kun ihmisiä kohtaan. Ne on se ehkä työpaikalla, harrastuksissa, erilaisissa naapurissuhteissa, mitä tuolla sitten meillä onkaan itse kullakin. Voitaisiko me jotain välittää siitä taivaan todellisuudesta näille ihmisille? Hyvinä sanoina, kysyä vaikka jossain kohtaa, jos olla kyllä joku ongelma, että voinko rukoilla sinun puolestasi?
Se voi olla aika hätkähdyttävä kysymys muuten aina jollekulle keskiverto suomalaiselle. Mutta ei tiedä, mitä siitä mahtaisi seurata, jos hän vaikka todennäköisesti vaikka pelkästään kohteellisuudestakin sanoisi, että no voit sä rukoilla. Ja olla rohkeita tarjoamaan sitä taivaan todellisuutta, mitä ollaan itsekin saatu kokea, myöskin eteenpäin toisillekin ihmisille. Ihan loppuun vielä lyhyesti parit ajatukset tuolta, että mihin se ehkä meillä joskus hukkuu tavallaan se taivaan todellisuuskin. Tuossa joku aika takaperin, siitä muutama viikko, niin juttelin yksien Suomen tulleiden lähettien kanssa. Heidän ajatuksistaan olivat olleet jonkunkin aikaa Suomessa nyt jo eläkkeellä ja sitten ihan siitä, että miltä se nyt tuntui palata takaisin Suomeen. Että on se tietenkin isot muutokset ollut heillä elämässään ensiksi lähteä aikanaan jonnekin, olla valtaosa elämästään muualla päin sitten tulla takaisin. Ja heillä oli oikeastaan sellainen kokemus, että palaaminen oli melkein vaikeampaa kuin lähteminen. Pitkän aikaa aikuisiästään asunut pääasiassa. Pääsin muualla päin kuin Suomessa. Ja tietenkin kaikki se yhteiskunnallinen kehitys, mikä täällä on tapahtunut tänä aikana, että just niin kuin tilanteita, mitä hekin kertoi, että kun oli sitten ollut Helsingissä ratikalla menossa, niin että miten tämä kännykkäsovellukset oikein toimii, että saa liput maksettua ja kaikki muut vastaavat asiat, mitä ei ollut silloin ollenkaan, kun olivat Suomessa olleet pidempiä pätkiä aikaisempaa. Mutta se, mikä oli ennen kaikkea tehnyt vaikeaksi heille sen tulemisen Suomeen, liittyy ehkä meihin uskovaisiin. Eikä tämä nyt ole mikään syyllistys ketään kohtaan, vaan sellainen pohdinta niin itselle niin kuin itse kullekin meille. Ja he kertoivat, että kun tuntui vaikealta ja oikeastaan pahalta, että kun hekin oli pitkään elänyt tilanteiden keskellä, missä oli ollut monenlaista huolta, monenlaista oikeaa murhetta, ihmisiä, jotka oikeasti kuolee tavallaan se heidänkin eteensä, kun ei välttämättä ole ruokaa tai lääkkeitä. Niiden tilanteiden keskellä siellä toki myöskin sitten nähdä, miten Jumala ilmestyy ihmeellisellä tavalla ja muuttaa monienkin ihmisten elämää. Mutta sieltä kun tullaan Suomeen ja sitten he kertovat, että heistä tuntui vaikealta, kun oli moniakin uskovien ihmisten kokoontumisia. Missä sitten kun keskusteltiin, niin siellä miehillä tuntui olevan suuri huoli siitä, että minkälainen automerkki pitäisi valita seuraavaksi. Tai sitten naisilla, anteeksi nyt vaivoa, jättäisin naisiakaan mainitsemaan, että mitenkäs kotia pitäisi sisustaa nyt sitten tästä, että minkälaisia ehkä verhoja tai pöytäliinoja pitäisi valita. Ja heille jotenkin tuntui järkyttävältä, että miten voi olla? Ollaanko me Suomessa menetetty jotakin siitä, että mistä tässä on kysymys? Eikä nyt tietenkään ole väärin, että me pidetään näistä ajallisistakin asioista huolta ja pyritään niin kuin miettimään, että mikä nyt olisi hyvä auto tai mitä olisi kiva sisustaa. Mutta se tärkeysjärjestys oli se, minkä he sanoivat, että heillä kolahti. Ja ajattelin, että siinä on ehkä oikeasti meillä jonkunlainen pohdinnan paikka, että missä järjestyksessä asiat oikeasti meillä tulee. Ja yksi Raamatun kohta tähän liittyen luetaan vielä tuolta Luukkaan evankeliumista. Jeesus siellä varoittelee lopun ajoista ja siellä kehottaa valvomaan. Luukas 21 ja 34. On tämä Raamatun kohta ja siinä on aika hätkähdyttävä Raamatun kohta, koska siellä oikeastaan kolmesta asiasta varoitetaan ja kaksi on aika ehkä tietenkin selkeät ja helposti ymmärrettävääkin meille, mutta se kolmas saattaisi joskus aina vähän hätkähdyttääkin, että mitä Jeesus oikein niin kuin meinaa. Hän sanoi tällä tavalla, pitäkää varanne, ettei päihtymys ja juopottelu. No tietenkin ihan selkeästi juttu, että ei päihtymys ja juopottelu tavallaan sitten pääse meitä yllättämään. Mutta myöskään eivätkä maalliset murheet raskauta teidän sydäntänne niin, että se päivä yllättää teidät äkkiarvaamatta. Ikään kuin se suunta katoaa niistä taivaallisista tämän ajan asioihin. Jeesuksen varoitus viimeisille ajoille. Ettei juopottelu ja päihtymys ja mahdolliset murheet raskauta sydäntä. Ja ajattelisin, että ehkä siinä on meille suomalaisille tietyn kaltainen ihan oikeakin ajatuksen kohta. Meillä on hyvä kiittää kaikesta hyvinvoinnista, mikä meillä täällä on, koska se on valtavaa Jumalan armoa ja lahjaa meille kyllä. Mutta samaan aikaan, niin, että se taivaan todellisuus,
saisi olla se, mikä ohjaisi meidän elämäämme. Niin kuin se ohjasi sitä intialaista perhettä siellä, että päättänyt olen seurata Herraa. Elämän prioriteetit oli kunnossa. Tai että Jumala saisi tehdä todella sitä työtä meistä, että hän saisi kutsua meitä lähemmäksi, vaikka se tekisi ehkä joskus niitä vähän elämän vaikeita vaiheita itse kullekin meille. Mutta rukoillaan siinä kohtaa, niin itsemme puolesta, toinen toistemme puolesta, että meillä pysyisi se taivaan todellisuus elämää ohjaavana asiana. Meillä on päämäärä, mitä kohden saamme kulkea, ja semmoisena todellisena asiana. Se myöskin saa todellisesti vaikuttaa siihen, mitä me työtämme täällä teemme, ja se saa todellisesti vaikuttaa myös siihenkin, että muitakin kutsumme tälle samalle tielle mukaan. Ja Jumala tätä kaikkea meissä saakoon armonsa mukaan vaikuttaa. Jumalan siunausta teille jokaiselle.